Afrikkaa ja seuraavana Ruotsia. Nyt mennään laivalle ja se laiva lähtee kello 17 ja mä lähden 13.47 junalla. Katsellaan taas. Just tonne Viking Line Kateanakan terminaaliin. Tänään on tän näköinen luukki ilmeisesti vesipäivä ja nyt ei viitti enää majailemaan. Pistinpä viitan päälle ja sadetaan, ettei tää lähden polkeen. Katsotaan miten pitkä tänään päästään. Se on jotenkin suuntaan ja tää on joku 35 kilometriä 42. Just kaupassa tuossa Coopissa ja nyt lähdettiin vettä. Sen jälkeen pitäis kaupungista Nordpingistä ulos ja sen jälkeen lähtee etsiä leiripaikkaa. Mä oon täällä Markrydin kaupungissa ja tuli huoltamolle pitää Brennin huoltamolle sadetta ja jatkan matkaa kohta ja kello on semmonen, tässä on nyt 15.35 Ruotsin aikaa, että tää on leiripaikkaa pikkuhiljaa. Vedet ja ruoat on hankittu ja katsellaan. No niin, vai saiko väliin? No ei, hei! He's my friend. We meet in the port here.